Kysykää. Kysy. Tää vittuuten jahutte omat. Tuosta noin homouttaa. Okei, ne tulee. Mä oon kusessa. Voi vittu. Ei saakeli. Mä distrikautin med service på. Pidä nyt kerroskea. Murdosperi. Sanompi. Sadam. Vielä kun osuis tällä snipulla joskus johonkin. Voi vitun spurtipärtipörtit. Joo, osuu, mutta ei ikinä uppoo, saatana. Kuole! Teleporter going up. Mitä te siellä hymyilette? Kuinka paskas nipu voi olla, ettei sekasta? Kuolee! En tiedä, osu päähän niin kuole heti. Vittu mä osuin saatana ladon seinään, vaikka mä olisin siellä sisällä. No, tuu nyt sit näyttää naamas. En mä uskolla! Okei, mä oon nyt 4 kertaa ampunut tuota yhtä. 5 kertaa, 6... Ja sitten joku kusipää muka saa se... Jaa. Saatana kusipäät. Täältä tullaan korvis. Joo! Haista sinä saatana paska. Mäkin meistä liekin heittimellä tapan kaikki. Mulla on turha alkaa vittuille tässä pelissä. Vittu mä menin johonkin merenpohjaan. Hei! Kelma. Harmaa korva tulee! Plumps. Pois täältä vedestä käin. Voi vittu. Onks sä nyt siellä keskellä sen sillan? Mä sukellaan johonkin naapurin perseen reikään. Auttaa minua, olen veden alla. Kohta. Vitu kakkala ja sai vähän kuule liekkiä. Vittu. Kakkala ja säilyy. No tulkaa vaan. Mä uskalla. Tulla liekki heitin, vittu. Ja sitten? Ei sunu. Mikä miksa? Mä oon eksynyt. Mä en pääse pois täältä. Joo, ei täältä pääse pois. Kiva. Missä sä oot? En mä tiedä. Mä oon vetänyt tätä samaa ympyrää viikon. Niin pääsihän mä pois. Tulukaa nyt tänne, saakeli. Tulukaa! Tulukkii nyt. Mä lähden nyt metästä. Mä tänne voin mennä, kun ne ampuu tuolta heti. Let's go! Voiko joku vaihtaa mun kanssa joku aseen, please? Saa vaihdos 3 ruohomattoa. Kato mikä double-killi! Missä? Jumalauta, kuule vedin tosta niin paljon. Ui mäkin oon jo Mitä vittua se teki? 7 murhaa. Tapoit enemmän pelaajia ollessasi pyropalli. No kai nyt sen. Olit Spyro! Vitu kullilutkuttaja saatana! Hei, mä olin just sitä metästä. Vittu Se on räkänen. mulla tämmönen jousippi. Sinä. Mitä helvettiä mä lentelen täällä kuin aro. Osu nyt siihen. Pääosuma. Ai! Ei, mitä täällä on? Mä painoin N. Jatkuu! Kato. Ne mopopoika siinä. Vittu! Kato. Ne mopopoika siinä. Vittu! Tuvekko vittuille korvalle. Mä selvisin. Saatana. Jos et sä ois tullut mä sit kuollut. Mulle ne. Ei! Ui. En mä tonne mene, koska... Tappo. Toinen tappo. Hyvä! Karku.